Röyhkeät rikokset, murrat ja ryöstöt ovat olleet osaksi hemstadilaisten todellisuutta. Sekä kaupunginjohtaja että poliisi ovat olleet neuvottomia tämän rikosaallon pyyhkiessä rakkaan Hemstadimme ylitse. Meillä on niin huonot resurssit. Tarvittaisiin kaupungin oma supersankari, että saataisiin nämä rosvot kuriin. Vinski, haluatko tietää salaisuuden? Näkymättömyyspulveri. Mikä naurattaa? Näkymättömyyspulveri. Kyllä. Päin seiniä. Mihin sä menit? Se, joka osaa käyttää tätä pulveria, voi auttaa estämään näitä ryöstöjä ja murtoja. Vinski, käytä sitä viisaasti. Päin seiniä! Toinen rosvosta kertoi poliisille, että vaahto sammutin hyökkäsi hänen kimppuunsa. Hän on näkymätön supersankari. Rikollisjoukon johtaja on yhä vapaalla jalalla. Sitten vaan hihat heilumaan. Ja sulla on poikas. Joo, Vinski, 10-vuotias. Näkymättömyyspulveria annetaan vain sellaisille ihmisille, jotka ovat äärettömän rehellisiä. Mä oon näkymätön supersankari. Vinski.